On hävinnyt, mitä siihen nyt sitten on kirjattu aikanaan, mutta tämä on tallella. Että sikariaski siellä oli, mutta siellä on sepitettynä pieni tarina, oliko se täällä tämmönen, eli lomassa on askit löytänyt paikkansa. Ja niin täällä oli tämä muuten, mikä joskus aiemminkin näkyy, niin tämä vanha taas, yllätys, S-ryhmän ja Panda, suurta suklaanautintoa. Tällä kertaa me voitaisiin ottaa pieni kurkistus menneisyyteen. Tässä on kaikkia vanhoja askeja ja sitten on pari vanhaa lääkepulloa ja on siellä tommonen komia porilainen tuopin alunenkin, niin tämmöistä irtainta tavaraa, mitä on tullut vastaan tältä omalta piirtiltä ja sitten muutama on semmoista, että on tuolta meikäläisen vanhempien tiluksilta tullut vastaan, kun siellä on sitten remonttia tehnyt ja siivoillut. Mutta lähdetään tästä nyt pikkuhiljaa yksi esine kerrallaan kattoon, että minkälaisia aikakapseleita tässä on. Ja aloitetaanpa nyt vaikka sitten tästä tuopin alusesta, eli tämmönen komia vanha Porin oluen tuopin aluslätkä. Siinä on vähän historiaakin tosta, että Porin seudulla on tunnettu tätä vaativaa oluen valmistustaitoa jo keskiajan loppupuolella ja Porin olut sitten valmistanut tuolta 1853 alkaen olutta. En tiedä miltä vuodelta tämä mahtaa olla. Voimakas porilainen kultamitali olut, kansainvälisesti palkittu. Ihan komiahan se kumminkin on. Näitä on useampikin, että näitä on koittanut varjella. Täytyisi melkein johonkin saada kehyksiin seinälle, kun on niin komiaa esineistöä. Sitten olisi tämmöisiä Spar-kauppaketjun mainosaskeja, eli Tuko Spar Oy valmistuttamia ja T-kauppa vastaa laadusta. Komeita. Näitähän oli aikanaan paljon Suomessakin näitä Spar-kauppoja. Tässä on 6 tämmöistä ihan iskemätöntä askia. Sitten 1 tämmöinen, mikä on kevyttä runtua saanut ja hiukan vajaakin, mutta eipä näitä raski yhtään käyttää, että nämä tulee säästettyä tai säilytettyä kunniankorjussa. Ja sitten tämmöinen pienillä ja erilaisia mainosaskeja on S-ryhmän vanhoja tämmöinen Vaajakosken teollisuuskeskus. Tuo nyt ei tarkenna tuo. Noin. Tommoset askit. Näissä on jotain romua sisällä, sen takia kuuluu kolinaa. Nämä on kaikki tikuista tyhjennetty nämä askit. Sitten on pari tuommoista leipomo-mainosaskia. Siinä on Pyymäen hyvää kahvileipää uuneista aski. Mitäs siellä lukee? Takana Tuko Helsinki valmistuttaja ja sitten on Niemelän leipomo myymälät Vammala. Semmoset askit. Sitten on tommonen K-kaupan hienolla grafiikalla varustettu aski. Finmatch Oy tai Match Oy Jyväskylästä tämän valmistanut. Ja sitten on tommonen Esson huoltoaseman. Sieltähän löytyy ihan, tämäkin on Vammalasta. Huoltoasema H. Jokikoivu. Semmonen. Sokoksen Finmatch Oyn askia ja siinä on Sokoksen tommonen kullankeltainen Hoover. Tehokas, edullinen, hyvän näköinen. Pölynimuri mainos. Tää on tosi tyylikäs aski. Sitten on vähän tuommoinen synkempi. Sekin on SOK Jupiter polkupyörä mainosaski näköjään tämä. Sitten onko ylärivi on vielä katsomatta. Vakautus Savotta. Metsäliitto. Turvaa metsäsi arvo. Sielläkin jotain pieniä nauloja sisällä. Eikä näy mitään muuta infoa. Sitten on taas, yllätys, S-ryhmän ja Panda. Suurta suklaanautintoa. Sellainen grafiikka siinä.
Sitten on tommonen ihan pyhätunturi. Verraton retkeilykohde kesällä ja talvella. Tämä on Porin tulitikkutehtaan tämä aski. Ja sitten siellä on vielä tommonen FinFashion leijona mainosaski. Onko täällä? Noniin, Sokos. Finmatchi Jyväskylä. Semmosia askeja. Ja siinä on vielä pari lisää. Katsotaanpa nekin tähän perään. Elikkä tommoset. Tossa on tommonen aika tutun näköinen Sampo tulitikkuaski. Hiukan vanhempi vaan sitten, en tiedä. Koska tämä mahtaisi olla valmistettu. Sitten siinä on joku tommonen Suomi-leijona Finsplint Oy Jyväskylä aski. Ja nämä sitten jotain horoskooppikuvioaskeja. Finmatch Oyn valmistamia kumminkin nämä molemmat. Siinä on niinku härkä ja rapu. Seuraavaksi olisi muutama tämmönen peltinen tupangirasia ja en voi kyllä mitenkään suositella tupangin käyttöä kenellekään, että siinä menee rahat ja terveys, että älkää tupakoiko, ellei ole ihan pakko, mutta nämä vanhat askit on kyllä aina yhtä kiehtovia. Tässä on tämmönen Mester Henk Sikarillos. Sitten Van Kemp, meikäläinen ei näitä nyt osaa lausua. Tupakointi vaarantaa terveytesi. Lääkintöhallitus tiennyt kertoa jo tämän askin aikoihin tämän. Ja sitten on vielä tämmönen piipputupakki rasia ja mahtako täällä peräti olla vielä hiukan ihu. Siellä on vähän vanhoja puruja vielä tallella, mutta ehkä annetaan niitten olla siellä omassa arvossaan. Sitten olisi tämmöisiä vanhoja troppipulloja, että jos nuo tupakkatuotteet on häijyjä, niin nämä ne sitten vasta onkin, että tässä on jonkin sorti, onko siinä nyt jotain kloroformia sitten vai mitä tuo etiketti tuossa kertoo ja tuommoista ruskeata aika kovettuneen näköistä settiä tuolla pohjalla ja sitten on tuommoinen, siitä on hävinnyt mitä siihen nyt sitten on kirjattu aikanaan, mutta tämä on tallella, että myrkkyä kyseessä, että onko sitten jotakin vattavaivoihin vai mihinkä, mutta melko vahvoja troppeja varmasti kyseessä nämä. Mutta hienot pullot nämä kanssa tarvii ehdottomasti säilyttää. No sitten on tämmöisiä pahvisia tupangi-askeja. On tämmönen Sigaro 2 Mieto Sikari savuke ja sitten on tommonen Broadway Superfine Filter. Siellä jotain laskutoimituksiakin käyty läpi. Mutta tämä on hauska, tähän liittyy tarinakin. Löysin tämän remonttia tehdessä. Se oli siinä verstaan leivintuvan palomuurin takana, kun siellä sitten remonttia tein ja katsoin, että mikä sieltä pilkistää. Niin tämmönen sikariaski siellä oli, mutta siellä on sepitettynä pieni tarina, oliko se täällä tämmönen, eli päiväkirjamuotoinen viesti, että joku työntekijä, joka tuolla talolla sitten oli ollut, niin kertoo, että oliko se nyt sitten, talo oli lato ja on, jos nyt sensuroidaan, niin erittäin huono talo olla jätkän töissä. Kärsimysvuosi 1960 keväällä, eli tuommoinen vuodatus sitten siellä tullut tuolla vuonna 60 ja päättänyt sitten tallettaa viestin myöhemmille polville ja kyllähän se sieltä sitten löytyikin, mutta on tämä askikin on kyllä todella hieno, mutta ihan hauska aikakapseli kyseessä kyllä tässä, että ainahan näihin jotain kirjoiteltiin tai piirreltiin ja siinä on varmaan
jotakin palkkoja tai jotakin laskettu. Ja milloin on sitten rakennuksen piirustukset, työmies, tupakka-aski kanteen piirretty, mutta kyllähän nämä on hienoja ja kannattaa säilyttää ihan vaan niin kuin esineinä jälkipolville, että en nyt mitenkään edelleenkään kyllä kannusta tämän tupakan nauttimiseen noin muuten. Sitten on lisää tämmöisiä pahvisia bokseja, on tämmönen Klubi 77 aski, sinnekin on jotakin laskiskeltu ja suunniteltu, jotakin mittoja ilmeisesti johonkin tarkoitukseen ja sielläkin on laskutoimitusta. Sitten on kerhoaski, sitä on vähän joku järsinyt näköjään tuosta. Semmonen. Sitten on 2. Hetkinen, tuo on Klubi 22 aski ja mikäs tämä nyt sitten? En nyt siitä huomaa mitään, mutta Turun tupangi tehdas siinä nyt kyseessä sitten kuitenkin, että meikäläinen ei tiedä nyt, että mitä eroa näillä nyt sitten on, että onko nuo nyt jotain kokoja vai mitä nuo 22 ja 77 ja niin edelleen. Sitten klassikko, työmies. Näitähän löytyy aina jokaisesta alapohjan eristystiloista, kun siellä sitten töitten lomassa on askit löytänyt paikkansa. Ja niin täällä oli tämä muuten, mikä joskus aiemminkin näkyy, niin tämä vanha hopeinen räjähtänyt taskukello, mutta hieno työmiesaski, suht hyvä kuntoinenkin, kun ottaa huomioon tämä iän. Ja sitten tuolla perällä on tämmöinen Saimaa Pietarsaaren aski, oliko täällä jotakin? Ei ole mitään sepityksiä tehty, mutta nätti aski. Tässä on tosi kiva grafiikka, jotenkin hyvät värit ja tyylillisesti ehkä näistäkin on kaikkein nätein kyllä näistä askeista. Ja näissähän ilmeisesti tuli mukana sitten nämä tämmöiset puuholkit. Näin on ymmärtänyt, että tähän se sitten lykättiin ja siitä sitten tupruteltiin. Sitten on tämmöisiä hiukan huonokuntoisempia. Nämä on pelkästään näitä kansipaloja, mutta on tommonen Olympia. Siitä nippanappa vielä näkyy jotakin ja sinne taas on jotakin sepitetty taakse. Sitten on tommonen Finlandia. Semmonen lappu ja Standard Borgstjörmin valmistuttama. Ja mikäs tämä sitten on? Mikä tässä lukee? En nyt kyllä tiedä. Pietarsaaressa tämä on valmistettu kuitenkin. Ja sitten tuolla on tommonen Oiva. Mitä siellä lukee? En kyllä nyt ymmärrä. Itämainen. Joo. En kyllä ainakaan itse tiedä, mitä siinä mahtaa lukea. Ja sitten on vielä tämmönen Borgstjörmin Selam. Onko siinä joku ronsu tuossa? Näyttäisi vähän siltä. Mutta ihan siis aika värikästä tämä skaala tässä kyllä, että monenlaisia ollut kyllä näitä. No semmonen aarreläjä meillä oli tällä kertaa tutkittavana ja itse tykkään näistä sen takia, että näissä on tosi hienot grafiikat monessa ja ei ole mitään niin semmoisia pelkistettyjä, mitä nykyään monet logot ja
tuommoiset mainokset, että ne on vaan tehty tosi yksinkertaiseksi jo. Ja sitten näissä on tosi paljon eri värejäkin, niin on tosi nättejä ihan tämmöisinä niin keräilyesineinäkin, että tämähän on niin kuin, pöytähän on tällä hetkellä täynnä roskaa käytännössä, mutta ei niitä raski pois laittaa, että ehdottomasti täytyy säilyttää seuraaville polvillekin, että näistä jonkun pienen museonkin saisi kyllä helposti, kun tekisi vaan jonkun semmoisen esittelypöydän, joku pleksi, jonka takana nämä on, niin voisi sitten ihmetellä, mitä kaikkea on ollut joskus aikoinaan. Että toivottavasti muitakin ihmisiä kiinnostaa tämmöiset vanhat roskat yhtä paljon kuin meikäläistä, niin voidaan ehkä jatkossakin tehdä jotain vastaavaa videoa, kun näitä kyllä on kaikkia tämmöisiä vanhoja esineitä ja niin sanottuja roskia, mitä kyllä voidaan tutkia. Mutta oikein paljon kiitoksia, kun viihdyit tämän aarretutkiskelun parissa ja nähdään sitten taas seuraavissa videoissa.